Ala mua komentele. Haluatko sankaripoke nähdä, mitä mulla on täällä? Vaan veksäpuhelin. Sulla on vielä aikaa poistua täältä. Ellet sä välttämättä halua joutua poliisin... Voi. Tuliko pipi? Ja nyt turpo kiinni. Säkä tää oot hakannut tähän? Se puukotti mua! Onko sen pulssi kuitenkin? Ai tälleen. Ois parempi soittaa ampua. No hae nyt vaan sen on! Varovasti. Ei tiedä, onko sillä niska- tai selkävammoja. No sori. No saatko sen tajuihin vai et? Dani tietää, mitä se tekee. No mikä ihme asiantuntija tää jätkä nyt yhtäkkiä? Se on koulutukseltaan lääkäri. Hetkinen. Eikö tää ole tää sama tyyppi, jonka sä heitit teille ulos? On. Tuliko se kostaa sulle?